siinä alkoi. Hei kaikille! Lämpimästi tervetuloa seuraavaan SakuStars 2020 näytelmäsarjaa. Minun nimeni on Aisha. Ja minä olen Mattvei. Mä toimin tämän sarjan juonteena. Ihan aluksi muutama sana turvallisuudesta. Muistetaan pitää turvavälit. Huolehditaan käsihygieniasta. Jos yskittää, yski näin. Ja jos olet kipeänä, mene heti kotiin sairastamaan. Älä tartuta meitä muita. Koska tämän tapahtumaan voi osallistua myös etäyhteydellä. Ja sitten itse asiaan näyttämätaiteen sarjan esittelyyn. SakuStars-kilpailussa kisataan tänä vuonna teemaan Dream Hard. Näyttämätaiteen sarjassa kilpailee 3 esitystä, josta yksi on livenä täällä Helsingissä. 2 muuta kilpailusuoritusta katsomme esitystaltiointeina. Kilpailun arviointikriteerit ovat seuraavat. Ensimmäisenä sakumaisuus. Sanoman välittäminen yleisölle. Näyttämän liikunta ja puheilmaisu. Visuaalisuus. Ja taiteellinen vaikuttavuus. Ja seuraavaksi tuomariston esittely. Tuomaristossa meillä on opettaja, teatteri-ilmaisun ohjaaja Minna Mäkinen. Tervehdys. Seuraavaksi meillä on opiskelija SakuStars Konkari, moninkertainen SakuStars mitalisti. Abdi Aziz Halashad. Sekä ammattilaistuomarina, ohjaaja ja muun muassa kätevä emäntä ja Närpiäiset -televisiosarjasta tuttu näyttelijä, Karvanoppien kuningatar Minna Kivelä. Kiitos. Annetaan aplodit ja iso peukku tuomarille. Kilpailun tulokset julkistetaan huomenna keskiviikkona kello 8 SakuStars 2020. Siis 8 illalla. Tapahtuman visuaalisessa iltagaalassa. Tämän sarjan arvioitu kokonaiskesto on noin 45 minuuttia ja esityksen aikana tilasta ei saa poistua. Pidemmittä puheitta siirrytään katsomaan itse esitystä. Ensimmäisenä meille esiintyy Stadin ammattiopistosta livenä teatteriryhmä Stadin Chaplin esityksellä Rakkautta etsimässä. Esitys on opiskelijoiden itse käsikirjoittama. Ohjauksessa on auttanut opettaja Karoliina Wagel Mäkelä ja näyttelijät itse. Aplodit heille.
Thank you.
annetaan vielä aplodit. Hyvä stadi. Tuomarit, olkaa hyvä. Hei, hei. Hyvä, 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 hyvä. No niin. Aloitetaanko? Mä varmaan Joo. aloitan. No niin, kiitos. Kiitos esityksestä. Olitte rakentaneet hirveän rohkeasti tästä tämmöisestä kulkuritarinasta tämmöisen kokonaisen ehjän tarinan. Kivasti visualisoitu, mustaa punaista, käytitte hienosti koko näyttämöä ja kovasti olitte harjoitelleet mimikkaa ja se meni kauhean sillä kivasti helposti. Selkeästi te tykkäsitte olla siellä näyttämöllä, se näkyy kaikessa, teillä on kiva tehdä sitä ja se on aina se, mikä välittyy tänne meille katsojille. Ja mitä olennaisinta tietysti on se, että rakkauden eteen kannattaa taistella. Ja meidän kulkurihahmo oli sinnikäs ja sait sitten haluamasi ja sait ehkä vielä enemminkin. Kiitos, oli oikein hauska ja kokonainen esitys. Kiitos. Siis oli todella huikea esitys, että kun se kaksi tulitte siinä, niin ei tiennyt, että mitä tapahtuu. On sitten, kun se lähti tarina ihan vaan niin avautuu siinä, niin saitte hienosti mukaan tuota yleisöä. Ja hienosti ottanut tuon sakumaisuuden siinä, että niin dream hard, että hyvin, hyvin meni siinä. Huumoria löytyi kanssa siitä ja oli ihan hienoa. Ja te olitte kuulemma itse tehnyt tämän. Se oli todella hienosti tehty. Joo, no mä voin oikeastaan yhtyä näihin kahteen edelliseen tuomariin, mutta sitten musta oli tosi hienoa ja riemastuttavaa, että olette lähtenyt tämmöiseen tyylilajiin. Siis vähän niin kuin slapstickia ja sitten ilman puhetta. Musta on niin kuin hienoa näin aikana ja tuoda myös kulkurihahmot tähän päivään. Tätä mä ainakin, kun oli Finkinon kuvasto, niin mä ajattelin, että se on tätä päivää. Se oli ehkä sellainen viesti siellä. Ja paikka todellakin käytit tosi hyvin. Tässä näkee, kun on tyhjä tila, niin että kun näyttelee selkeästi ja on joku vaan pieni asia, niin siitä äkkiä saa tietää, mikä paikka se on. Mutta sitten kun saa antaa rakentavaa kritiikkiä, tai mä annan tämmöistä vaan heitän tämmöisiä ajatuksia, niin mä oon ehkä tyhmä keski-ikäinen nainen tajunnut kaikkea, mutta tämä oli tämä herra, tai siis hän oli kaksi nämä naispuolista oletettua, niin mulle ei vähän epäselväksi, että onko ne hänen tyttäreä vai hänen tyttökavereita. Et sitä olisi voinut vähän niin kuin tuoda jollakin tavalla, että, niin kuin, että onko se rakastunut, onko se mustasukainen molemmista, kun mulle ei epäselväksi. Mutta se ei haittanut tätä koko tarinaa, mutta se olisi ollut kiva niin kuin tietää. Nyt mä jäin, niin kuin, että onko toi nyt on isä vai onko toi ton. Että sehän olisi varmaan tosi pienillä miimisillä selvittää se, että kuka on kukakin. Ja sitten kun tehdään tämmöistä miimistä hommaa, niin silloin olisi kiva, jos ei kuulu mitään puhetta. Mä tiedän, että siitä tulee helposti, tulee itsellekin sinne olot, haluaa vähän niin kuin, että puhua tällä tavalla vähän. Niin sitten voi tulla yleisölle semmoinen, että puhuuko toi, pitäisi mun kuulla toi vai eikö mun pidä kuulla toi. Sitten jos tehdään ihan hiljaista, niin sitten vaan ei puhuta mitään, ja vaan niin kuin leikitään, että puhutaan. Mutta musta tämä oli niin sulosia ja riemastuttavia ja ihania. Musta oli ihana tarina. Miten te keksitte niin kuin tällaisen tarinan? Ja tuoda tosiaan se kulkurityyppi tähän päivään. Musta oli aivan ihana. Kiitos teille, olette upeita. Kiitos. Alkaa vielä lähettää ei, se oli kiva. Tikkäsinpä. Alussa se oli vähän jännää, mutta sitten se menee nopeasti. Niin kuin heti niin kuin menin rooliin. Kyllä se kuuluu teille. Jännittekö? Kyllä vähän jännitti, joo. Koska tämä on... En ole tehnyt tällaista aikaisemmin. Joo, vähän jännitti kyllä. En mäkään tehnyt kyllä. Joo, ihan ymmärrettävää. Joo, vähän alussa oli vähän jännittää sitä, kun aloitin, niin sitä unohtui kaikki. Aina yritin jo miettiä omaa roolia ja tekisin omaa tehtävää hyvin. Mun mielestä meni ihan hyvin. Ei jännittää yhtään mitään, kun mä olin viime vuonnakin. Mulla oli näytelmä Saksasta. Itse varmoin nuoria. Hienosti vedit. Kiitos teille. Kiitos. Toisena meille näyttämötaiteen sarjassa esiintyy Okko Ahre, joka esittää Matti Rossin suomentaman tekstin Shakespearean Richard toisesta Bolingbroke monologin. Ole hyvä, Okko.
Ei myrkkyä rakasta se, joka se tarvitsee, enkä minä sinua. Jos murhaajaa nyt vihaan, häntä rakastan. Tulkoot osaksesi oman tunnon syytökset, ei minun suosioni, eivät kiitokset. Kainin vierellä yön varro saat vaeltaa, et päivävaloon astu enää milloinkaan. Lordit, täynnä kärsimystä sieluni on nyt, kun veri valtaan nousuni on värjännyt. Käykää nyt häntä, jota kaipaan, suremaan. Synkät survaatet ylenne heti pukekaa. Pyhään maahan tahdon matkan tehdä, ja syljestä käsistäni veren pestä. Verkkaan marssikaa, ja suruani vaalikaa. Itkemällä häntä, joka kuoli ennen aikojaan. Kiitos, Sakka. Aloitetaan aluksi tuomarista, sitten saat sanoa. Olkaa hyvä. Joo, siis tosiaan oli ihan mielenkiintoinen tuo niin kuin sinun esitys tuossa. Ja sitten jännittää pikkusen itseäkin täällä. Mutta siis hyvin sä niin kuin lähit siitä niin kuin aloittaa tuolla, niin kuin, että hengitit hyvin sisään ja sitten siinä niin kuin rauhoituit ja sitä aloit tekemään. Että hyvä. Musta oli tosi rohkea, että sä lähdet vetämään Shakespeareitä ihan tuosta vaan niin kuin lonkalta tuossa ohi menneen iltapäivän kunniaksi vetäisit. Musta on tosi hienoa, että mä oon niin kuin Think Big ja ulkopuolelta boksin, niin just nämä pitää lähteä tekemäänkin. Että olet tosi rohkea. Mulla olisi ollut, että mä olisin halunnut katsoa enemmän tätä. Että onko sulla jotain se säkeitä vielä siellä tulossa, niin kyllä mä olisin katsonut pitempäänkin tätä juttua. No tämä itse asiassa, siis Richard toinen päättyy tähän Bolingbrokin monologiin, että se ei periaatteessa enää mitään niin kuin puhuttavaa, että siellä lukee vaan siellä tekstin jälkeen, että poistuvat. Eli sä voisit tehdä sen 5 minuutin sen mielettömän niin Shakespeare-poistumisen jotenkin siellä tuskissa heiluu sinne tänne. Joo, siis mä olisin katsonut pitempäänkin kyllä tätä näin. Kiitos. Kyllä. Sulla oli niin vahva intensiteetti. Sä tiesit, mitä sä teit, mikä oli tosi hyvää. Mutta mäkin olen tosi nopea puhumaan, niin siitä on pieniä taukoja pitää. Eikä hetken, koska kuulijalle sitä tulee niin paljon, kun teksti on tuollaista, mikä on tosi hienoa tekstiä. Mutta jos sitä ei kuule paljon, niin voi olla vähän niin kuin mä en ymmärrä, mitä siitä tapahtuu. Niin että sitten jos vähän niin kuin rauhoittaa se pikkasen vähän nyansseja lisää, koska kyllä sulla toi hallussa on. Että nyt vaan hiot ja ei kuule, kun siitä vaan rupeaa tekemään Shakespeare, se on loppuihin ikäs, kun monologia löytyy. Joo, siis mä oon kuullut tätä samaa, että mun pitäisi rauhoittaa. Siis Faija on hakenut tätä mulle paljon ja sitten niin kuin moni muukin on, että et, rauhoitaako, koska jos sä vedät niin kuin, että silleen, että tällä nopealle, niin ei kukaan kuuntele sua. Niin mutta kun vedät silleen rauhallisesti ja hitaasti, ja, niin sitten jengi kuuntelee sun juttus. Ja joo, ja sitten varmaan sun vähän nyansseja, se on erilaisia, kun ajattelee sitä sisältöä. Sulla oli kumminkin, siellä oli kumminkin, kun sä olit välillä rinnastakin, että sulla oli semmoista ihan selvää, niin kuin, että mikä tunne täällä on menossa ja mitä tämä nyt ajattelee. Että ei ole vaan pölö, se ei ollut siis pölö, mutta niin kuin helposti tuommoinen lähtee pölö. Kyllä siellä oli ihan ajatellut asioita, mutta vähän vielä niin kuin niitä niin kuin haet siellä, niin se on aivan täyttä kamaa kuule. Siitä vaan kuule lavoille painelemaan. Sun olisi tänne kuulla se mun keskipäivän monologi, tai siis runo, se oli kovaa kamaa se. No mä uskon sen. Hyvä mainospuhe, kiitos. Se löytyy meillä videona vielä. Jes, mä sanon kans ihan huipusti, siis toi rohkeus ottaa Shakespeare juuri kuin Minna sanoi tuossa äsken. Siis rohkeus ottaa noin niin kuin kovaa kamaa, niin siitä ihan hurjat pisteet. Olisin ehkä myös itse kaivannut vähän pidempään, koska sitä oli mielenkiintoinen katsoa. Ja mieletöntä katsoa, kuinka näyttelijä näyttelee koko kropallaan, eli nyt se selkä ja se läsnäolo siitä. Samalla sä rauhoitit itsesi, mutta samalla sä myös aloit tietenkin se näytellä ja se alkoi avautua. Meitä kiinnostaa ihan hirveästi, että mitä on tulossa, mitä sieltä nyt tulee. Sitten sä käännyt ja meet suoraan siihen tekstiin. Niin juuri ehkä olisi itse kanssa vähän rauhoittanut, mutta sitten tämä oli tällainen ja siinä oli paljon asiaa. Mutta toi rohkeus ja sitten ihan vetää tuossa livenä niin kuin Saku Stars-kyltit ja silti me päästiin siihen maailmaan, niin sulla ei tarttunut mitään härpäkkeitä siihen mukaan, niin kuin nenää eikä hattu eikä tekoviiksejä ja silti me oltiin hetken aikaa jossain muualla. Niin se on aika paljon jo niin kuin saavutettu pienessä hetkessä. Eli nyt vaan jos vähän pidempää ja muuta, mutta tämä oli tällaisenään jo täysin arvokas ja hirveän rohkea veto. Hyvä siitä. Hienoa. Miten meni, Okko, omasta mielestä?
Hyvin, siis treenasin sitä tuossa useasti ennen kuin tulin, just kun noin Chaplinit tuossa veti, niin ehdin miettiä tekstiä ja sitten tuossa on nyt näitä nähnyt sitä, koska mä olin selkäteihin päin, mutta siis mun mielestä oli niin tämmöinen bläkäri, mä olin silleen, miten tää lähtikään, ai niin, kuin laulaja, joka vetää ekaa kertaa uutta materiaalia, niin on silleen, miten tää biisi alkoikaan, ai niin. Hyvin meni ja sitten siis sehän on se vanha virhe, että siis viisaus, että yleisöhän ei huomaa, jos näyttelijä tekee jonkun asian, mikä ei kuulu käsikseen. Mm-hmm. Olisi sitten vaikka unohti retliikin, unohti jotain, aivasti kesken kohtauksen, niin yleisö tiedää, että se ei kuulu siihen juttuun. Mm-hmm. Että jengi ehkä itse tietää, että niin muuten. Ammattikikkoja näitä. Voinko mä kysyä vielä yhden kysymyksen? Ai, miksi Shakespeare? Tämä on paha. Siis mä en ole koskaan oikein miettinyt, miksi just Shakespeare. Jotenkin ehkä se on se tekstien se voima. Tietysti siis ehkä Shakespeare on se itselle niin kuin se ehkä rakkain ja läheisin, kun on kuunnellut esimerkiksi Shakespeare-albumia. Niin ehkä Shakespeare on semmoinen oma juttu. Tietysti ehkä voisi laajentaa niin kuin kotimaisiin, mutta Shakespeare on klassikka ja klassikko toimii aina. Kiitos, Akka. Annetaan vielä aplodit. Kilpailun ensimmäisenä esitystaltiointina näemme Aino Owenin monologin Dirty Princess. Aino tulee ammattiopistokareeriasta ja esitys... Miksi tämä loppuu tähän? Joo. Esityksen nimeä ei vissiin tiedetä. Joo, mutta... monologiteksti on otettu Connection monologikirjasta sillä aikaa, kun valkokangas laskeutuu, joten... Okei, mä luin vähän västä. Okei, jos olisi. Saisimmeko valkokankaan alas, niin... Pikku hetki. Ja sanot sen vielä sen, mitä tulee putkeen. Peräkkäin tuomareiden mielipiteet tulee vasta jälkikäteen. Eli viimeinen esitystaltiointi tulee ammattiopisto Karerian opiskelijoilta teatteriryhmä Crazy Punks esityksellä Romahdus. Esitys on opiskelijoiden käsikirjoittama ja idea on lähtenyt opiskelijoilta. Esitys kertoo mielenterveyden ongelmista ja niiden syistä. Molemmat näkyy kohta. Olen Aino, opiskelen Karereassa restonomiksi. Esitän Dirty Dirty Princess monologin englanniksi, koska englannin kieleni on hyvä ja tykkään tästä monologista. He drinks too much drinks in it, and running and drinking don't mix. And if he wants to go for goal, then he has to stop that. He knows that, his coach knows that, and he knows that man. He gets early up to train his body, is then out of the flow as if he drinks and smokes. And then he makes bad choices. Choices like you. Choices like, just like Ashley did with Cheryl. Just like Ashley Cole did with his woman, remember? Seeing you about for years now in it. Little girl in ankle socks, tap dancing in the streets. Mommy and daddy's pride and joy. Living in a plasma parking lot palace, clean windows,
shiny front door with daddy's BMW parked outside. Walking your dog head to toe in your Primark pink, laughing with your friends. And I hate you. I hate all girls like you. But I especially hate girls really like you, because inside you is a heartless girl. Very, very heartless. And you care about nobody but yourself. It's the... Oh, I'm so lucky girl in it. The girl who has and takes everything she wants. Never had anything bad happen to her in her life. No tears or nightmares at bedtime for princess, cause you know the world belongs to you. The perfect world in your doll's house, and you arrange the furniture just the way you want. And you can own any girl's axomania. Well, dirty, dirty princess, not so clean now, innit? See, you think you are so special, but you are nothing, not worth a text, and just like us now. Some hoe, some little thing that Daniel was tricked by because he had too much drinks. Some pink bits kept leading him on, and it meant nothing, and you meant nothing to him. See? I don't want to seriously hurt you or kill you even, because I have bigger fish to fry. And Luke Palmer pleaded to go easy on you. But if you ever sex up my man again, I will put you in a hospital for a long time. You hear me? Now go back to Barbie Mommy with all the shopping bags and Buckingham Palace. And don't walk these streets no more. I don't want to see you about. You get me? You get me? You hear? You hear? Mitäs poru? Pemmissä taas niinku aina? Joo. Näin eilen Alkon kassalla. Viinaa yrittävät ostaa. Isäs yritti maksaa Kela-kortilla ja mutsis luonnossa. No mä tiedän, mitä oma tulevaisuus tulee näyttää. Hei, anna jo vittu olla! Ei sulla oikeesti tarvii. Mitä? Kaikkia sen nyt tietää. Eihän tämmöstä pojakkeja voi kasvattaa. Tuo raskaus ei se muuta aina kuin rokotteita. Ei se ollut näitä puustakaan kutoa. Kuule, mä kerron kohta, mihin sä voit sen sun omenas tunkea. Kuule, sä et tiedä mistään mitään. Mä pidän sen sun turpas kiinni. Yksi sana! Niin mä tunnen sen omenan sun. Niin, Nurminen, minne vittuu sinä sen omenan ajattelit tunkea, poika? Mitä sä haluut? Mitäs vittua me ollaan saatu sun sen tästä kaulunauhoilla, saatana? Joo, tiedetään. No taas sitten kaulun jälkeen, voi juman vitu lauta! Mitä vittu ne katsotte? Mä oon täällä heitä yhdessä! Vittu kun sä liimat ainakin kyttäs siellä, kun vaan öljyvääräilyä on. Ihan kuin noista ennen itse tehnyt. No jep. Ja sitten kusipäät luulee, että saa tehdä siellä ihan mitä haluu. Tarvitsä muuten kyyren? No, ois se ihan jees kyllä. Hei, toimiks toi soitin? Joo, itseasiassa viime viikolla asensin. Eiks oo magee? No aika pähen kyllä. Mitähän magee naama näyttäis, jos mentäis vähän blokkisen bileisiin? Se ois varmaan ihan norsu vitu. Ei vittu. No jep, meidän on kyllä pakko mennä sinne, mut ei sitä toisaalta selvinpäin kestä. Pitäisikö ottaa muutama ja ajaa vähän villoraa?
sulla muuten mitään muita kasetteja? Kyllä tästä lähtee! Varo, mutka! Kuin vittu siellä sataa! Tosin tykkään saada päivistä.
mikä. No paremmin kuin tää paikka. No missä sit tykkäät hengaa? No siis mulla ja mun kavereilla on sellainen koko bändi kättä. Siellä mä tykkäsin olla. Mut sit mut rahoittiin tänne. Mulla on kuulemma jotain ongelmia. Miks sä saat vaan yhden? Niin voi antaa mulle kaikki kerran. No miksi pitussa? No jos mut haluut tietää, mä yritin tappaa itteni niin. No en oo nyt tee mitään muuta kuin turruta. Heitetään jo vittuun. The corner clean of the looks with all the lies in the books to make a citizen out of you. They sleep with a gun and keep an eye on your son, so they can watch all the things you do. Because they try to run, they're gonna give you a fight, 'cause they know that they can keep you clean. They're gonna rip out your heads, your operations to freeze, and put a bone in the blood. They said on TV. You're never gonna win much, kid. But if you're troubled, then what you got under your shirt? Hold on and pay for the things that they did. They said, oh, teenagers get the living shit out of me. They could tell us as long as someone will win. So don't be a fool, or strike a boy out of hope. Maybe they'll leave you alone, but not me. No jos totta puhutaan, niin säkin vaikutat ihan hyvältä tyypiltä.
My ship went down in a sea of sound. When I woke up alone, I had everything. A handful of moments I wish I could change. And it's sung like a nightmare, it cut like a blade. In a city of fools, I was careful and cool. But they saw me apart like a hurricane. A handful of moments I wish I could change, but I was scared away. Give me therapy. Ainolle ja Crazy Punksille. Nämä oli tässä nämä tämän päivän tämän näytöksen sarjat oli tässä. Mitä tuomarit sanoo? No niin, nämä ilmeisesti arvostellaan peräkkäin ja aloitetaan tuosta Ainon jutusta. Mun mielestä Aino oli ihan mieletön, kun se lähti englanniksi vetämään. Musta on aina huippu, että joku opettelee ei omalla äidinkielellään jonkun asian ja tekee sen. Ja sitten jotenkin se yksinkertaisuus oli musta siinä kauhean hyvä, koska se teksti tuli niin kuin hyvin läpi sieltä, se mitä hän sanoi. Ja sen olisi hirveästi kaikkea rimsrompsuja lavasti, että muuta se teksti olisi hävinnyt sinne. Ja huomasin, että Aino oikeasti eli sitä tarinaa siinä. Että se oli hänelle tosi niin kuin lähtökohdasta tosi tärkeä. Ja musta on ihanaa, että jos saa tehdä mitä haluaa, miksi jotain semmoista tekstiä, mistä oikeasti itsekin tykkää. Ja Ainohan teki niin, mikä musta oli tosi hieno juttu. Ja mulle tuli vähän mieleen, että se oli vähän niin kuin lavarunoutta. Mä en tiedä, onko Aino koskaan nähnyt lavarunoutta, niin tuossa oli jotain sitä niin kuin samaa. Että mä sanoisin Ainolle, missä ikinä Aino onkaan, että ota toi teksti ja mene johonkin open mic lavarunousiltaan, mene vetämään toi. Toi on ihan selvää lavarunoutta, vaikka nyt oli nimellä monologi tässä, niin se toimi siellä ihan älyttömän hyvin. Hyvä Aino. Ja sitten oli annetaan Ainolle välillä. Neljä. Aplodit. Ja sitten oli Crazy Punks. Mä en tajunnut, että oli punk-musikaali, mutta mä itsekin olin kirjoittanut tänne punk-musikaali 2.0. Että siinä musta oli myös hienoa, että ne oli lähtenyt
nuoret tekemään aiheesta, mikä heitä kiinnostaa, ja, se, ja näki, että se tekstikin oli niin kuin oikeasti sitä heidän omaa tekstiään, että se ei ollut mikään ulkopuolinen tullut kertomaan, että tällä tavalla nuoret puhuu, minäpä kerrotaan näin, vaan ne lähti kaikki omasta itsestään. Ja tota, hirmu hyviä niin kuin, karaktäärejä ja näyttelijäsuorituksia oli siinä. Se herätti tunteita, mä oon vähän itketti, mä oon tosi helppo itkemään. Että se on aina hyvä, että tulee jotain tunteita, vaikka vihaisikin jotain esitystä, sekin on hyvä asia, koska sekin on tunne, mutta se oli tosi hyvä. Ja sitten tota, äänimaailma ja äänitehosteet on ihan huippuluokkaa siinä. Tietysti se itse soittivatkin, mutta muutenkin äänitehosteet, kuinka paljon ne luo sitä tunnelmaa. Että se on hirveän iso osa myös teatterin tekemistä. Ja sekä oli upeita näyttämökuvia, sekin kun missä tämä NS päähenkilö lauloi sitä punkkia ja ne tyypit seisosikin takana, bändi soitti, niin se oli näyttämökuvana todella niin kuin vaikuttava. Ja samoin se, kun ne rupesi samaan aikaan sitten tamppaamaan näin. Ja sitten se yksi kundi, joka oli siinä lattialla, esitti ilmeisesti mielisairaalan jotain henkilöä, joka oli siinä kuvassa lattialla siinä sun kohdalla, kun hän jotenkin näin vääntelehti, se oli todella niin kuin karmeita katsoa, mutta niin kyllä vetosi sydämeen. Oli hienoja tuommoisia yksityiskohtia ajateltu. Jep. Punk-musiikalli oli ihan huippu kanssa. Kiitos. Hyvä punk-musiikalli. Saat mennä siitä ensin. Oliko se minä vai? Joo, me vaan ensin. Okei. Okay. Ainolle ensin. Juurikin niin kuin tämä teatterin voima tulee siitä osittain siitä omakohtaisuudessa. Aino, missä ikinä oletkin, niin rohkea ottaa aina joku oma aihe, joka selkeästi puhuttelee sua itse ja se niin kuin juuri kun, niin kuin Minna sanoi, että olit sen sisällä, puhuit sen rohkeasti välittämättä siitä, mitä kukaan muu ajattelee siitä. Sä halusit töötätä sen maailmalle juuri sellaisena, kun sä siinä hetkessä koit. Ja olit kauhean rento. Sä et oikeastaan näytellyt niinkään. Siksi tämä lavarunous oli mun mielestä hirveän hieno, kun Minna sanoi siitä, että rohkea, omakohtainen, rento ja uskallus siitä, että sä tuut oman aiheen kanssa siihen kameroiden eteen ja et mistään mitään välitä, niin siitä kyllä sulle ihan hirveän hienot pisteet. Ja jatka samaa mallia ja seuraavan kerran, kun otat mikin pois ja otat koko kehon siihen ja koko ilmaisun, niin sit se muuttuu vielä siitä. Mutta tässä toi mikkikin sopii oikein mainiosti. Hyvä Aino. Sitten punk-musikaali. Mä puhuisin ylipäätään niin kuin siitä teatterin voimasta, kun tuommoinen ensemble kokoontuu ja katsotaan, että kuinka paljon siellä on niitä ihmisiä, niitä tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen, että saadaan kokonainen musikaali, teatteriesitys. Siellä on valot, äänet, puvut, koreografia, varmaan biisit on itse tehty, näyttelijän työ ja ja juuri taas mennään siihen omakohtaiseen kokemukseen. Siellä oli hirveän tärkeä ajankohtainen aihe, mutta se yhdessä tekeminen, se tulee olemaan teille todella vahva muisto. Te muistatte sen ikuisesti, muistatte kun tehtiin sen ja se välittyi niin kuin se teidän ensemblen, sen hetkisen tai sen teatteriryhmän se voima, millä innolla ja riemulla te olette koonnut, nähnyt hirveästi vaivaa. Ja se kyllä tuli, vaikka se oli tämmöinen taltiointi, niin se tuli sieltä läpi. Ja se koskettaa aina, ja te tuutte sen aina viemään mukana, ne sitten kun te jatkatte matkaa eteenpäin. Ja tosi hieno, iso työ, noinkin niin kuin monipuolinen juttu, niin olette nähnyt niin kuin todella ison vaivan, ja se on kyllä kannatti, koska se oli ihan ehjä ja kokonainen niin kuin näyttämä, teos, näytelmä, musikaali. Ja siitä taas tärkeästä aiheesta, omakohtaisesta niin kuin otteesta ja siitä heittäytymisestä päärooli esittäjälle kiitos siitä niin kuin lahjakkuudesta, että tanssii ja laulaa ja soittaa ja näyttelee, niin se vaatii aika paljon talenttia. Hyvä teidän jengi myöskin. Kiitos. No niin, Owen Aino. Se Dead Princess oli mun mielestä aika mielenkiintoinen ja mä olin niinku todella yllättynyt silloin, kun sä sanoit, että sä vedät sen englanniksi. Niin että se oli niinku ihan plussaa siinä. Ja muutenkin olit ihan rohkeasti siinä kameran edessä, vaikka niinku, ei olisi niinku mitään tarvettakaan olla jännittynyt tai mitään, niin että hyvin sä olit siinä niinku ollut. Joo. Kiitoksia Ainolle. Hieno esitys. Joo, Crazy Punks. Todella hieno oli esitys.
aluksi oli vähän niin vaikeaa kuunnella, mutta sitten kun äänet tottu siihen niin kuin maailmaan, niin sitten pääsi niin imeytyä siihen kunnolla teidän tarinaan ja mitä se tapahtui. Se oli todella koskettavaa ja sit se oli niin todellakin hyvä, että se on niin teiltä niin tullut tätä niin tekstiä ja näytelmäideaa ja kaikki nämä. Niin ja hienosti te olette yhdistänyt sen niin instrumentit sinne, että ne oli siinä taustalla. Eli semmoinen proppi, joka on aina siinä taustalla, mutta sitten niin yleensä ei tiedä, tuutko se käyttää vai et käytä. Mutta hienosti otitte sen myös käyttöön siinä just musikaalikohdassa, niin alettu soittaa niitä instrumentteja siinä. Todella hyvä esitys oli siinä. Ja suurimmassa osaksi sanoisin kyllä, että niin toi propsien käyttö oli hyvä. Munkin mielestä se oli hyvä idea se niin henkilö, joka oli siinä taustalla siinä sairaalassa. Mä katsoin ekaksi liittyykö se tarinaan, mutta se oli vaan semmoinen niin sanottu proppihenkilö siinä taustalla hienosti. Lui sitä tunnelmaakin siinä. Hienoja esityksiä, kiitoksia. Kiitos tuomarille. Ja suuret kiitokset vielä kaikille esiintyjille, jotka on esiintynyt tänä iltana. Isot aplodit. Seuraavaksi tuomarista vetäytyy pohtimaan palkintojen järjestystä. Ja iso kiitos teille kaikille, jotka seurasitte sarjaa kotona tai kisa katsomassa omassa oppilaitoksessanne. Hyviä kisoja ja unelmoikaa täysillä. Kiitos. Hyvä juontajat!